Moi vaan kaikille. Ja tässä videossa mä pelaan Riders Republicia. Ja joo, kaikki ei tiedä mitä Riders Republic, mutta joo, tämä on peli, missä pitää niinku mennä kaikilla tällaisilla vehkeillä, mikä tää nyt onkaan, pyörällä, skateillä. Ja täällä voi mennä kaikilla, ja sitten täällä on kaikki tällaisia, mitä ei oikeesti ole olemassa. Kaikki kulkuvälineitä. Mutta joo. Niin pelataan nyt vasta tätä. Niin joo, ei mulla muuta sitä. Ruvetaan pelaamaan. Mennään valitaan vaikka Continue Career, niin mennään tonne kilpaille pyörällä, et niinku ihan vaan pyöräkilpailut, kuka on ekana maalissa voittaa. Että juu, mennään sinne. Ai tää olikin joku erikois. Red Bull Hardline is something else. A hardline, Downhill okay. race is survival of the fittest. It's extreme, okay? Like as Okay. extreme as they come. You're gonna have to master speed and trajectory to maneuver tight paths at full speeds through the forest packed with spectacular drops. Like I said, talent required, which I think you got bags of. Ready? Okay. Hard by name, hard by nature. Mun pitää, täällä ei oo ketään tyyppejä, mun pitää vaan olla mitäs nyt on, pitää vaan olla nopeasti maalissa ja jos mä voitan jonkun muun ajan, niin siis nää ei oo sit oikeet pelaajia, jota vastaan mä niinku pelaan, mut siis mun pitää päittää muitten aika tän suhteen tän jutun. Hoplaa! Vitsi, jos lentää korkealle. Oho. Oh no, nyt me mennään kovaa ja vähän liian kovaa. Mennään pois radalta. Okei. Okei. Oho. Ei. Oh my god. Nyt lentää korkealle. Okei. Sieltä niin. Mennään ihan sairaan kovaa. No just kun mä sanoin sitä, niin sitten tulee törmäys. Mä en taas pääse kovaa. Mutta joo. Oi vitsi. Mene. Ui. Speed. Mitä hemmettiä. Mä lensin liian kovaa. Mene. Mene. Oh my god. Mä en oo hyvä tällaisilla pikkusilla teillä. Missä on paljon puita ja tällaista. Mene. Woohoo! Okei, me oltiin ensimmäinen tällä ensimmäisellä kierroksella. Tää oli niinku eka yritystä saan. Tää on viimeinen. Final run. Woohoo! Joo, ei kannattais hyppiä tällaisella tässä kilpailussa, mut kun mä oon vaan niin ylivoimaisella johdolla, että se ei oo niin juhtiiho. Sieltä niin. Yes. Oh my god, mä en muista, että oli noin jyrkkä. 33% on tehty tästä ihme-radasta. Mene. Eka iso hyppy. Ja oikees muuten iso hyppy. Oi Sampari. Sheesh. Nyt mä otin hitti.
niinku kunnolla. Mun pitää ottaa hullut vaan hyppy. Nyt lentää oikeesti pitkälle. Miten toi... Voiskohan oikeassa elämässä tollaista hyppyä tehdä? Ehkä pystyis. Näittekö mä olin just mun pään ihan hullun kovaa tohon kallioon. Oho. Nyt on kyllä aika... Okei. Vede. Wamu vei! Nää tyypit huutaa liikaa. 50 sekkaa. Noitten aika. Nyt kun mä saisin vielä tän hyvin. Tän kohan, niin sitten on hyvin. Oho. Ei. Oikeesti, tää ei oo kivaa. Oikeesti. Tää on kilpailu. Jos menee aikaa. Noniin. Täysiä. Ei oo hauskaa. 96%. Huhu. Mä vaan venin keuloin. Keulin. Varmastikin. En mä tiedä miten se sanotaan. Okei. Mä voitin. I really love a person who can express themselves on two wheels, you know? Attributes needed for the Riders Ridge Invitational, by the way. Okei. Nyt mun pitää varmaan suorittaa tämä. Mä katon. Mä nyt pelaan jotain muuta kaveria varmaansti. Okei, tästä 15, 20. Okei. Pelaan tää lumitemppuilua. Niinku, että en mä tiedä. Parhaat temput, niin se voittaa. Mä otan tän, koska toi on ihan hullu. Toi mun yksi lumilauta. Se on sellainen, että siihen voi niinku... Siinä on toinen side kokonaan irti silleen. Ja sit sä voit niinku tehdä ihan hulluja trikkejä. Sä otat sun jalan pois siitä. Mä teen vaan koko ajan samaa, koska tää on hyvä. Onks ei tässä ole tiettyä rataa, mitä pitää mennä? Mä oon ihan surkea tässä. Okei. Mä tykkään grindata. Koska siitä saa paljon pisteitä. Mikä tää? Okei, tässä aloitetaan alusta. Toi landas. Mitä? Noi spinnit tuo ihan sairaasti. Ton mä haluun ländää. Mä backtrackkaan, eli siis... Niinku, et se aloittaa alusta. Epikki. Hei, tässä on tollanen. Mä johan. Ylivoimaisesti johdan. 39 000 pistettä tarvitsee seuraa, et voi päihittää mut. Noi tyypit. Tästä. Tää on hullu. Noin. Mitä? Sehän läntäs sen selälleen. Tää kaatu. Toi kyllä pitää ländätä. Se meni nyt tosta. Oho. Niin.
Okei, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Heppa. Okei. Mä olin ykkönen jälleen kerran. Niinku aina. Pitäis varmaan nostaa sitä leveliä sitten. Mä voisin saada jotain niinku, et se olisi niinku ihan haastetta. Lumilauta. Mikä? Mikä? Toi on ihan sairaan makee. Vitsi hieno. Mä otan sen käyttöön. Okei. Select career. Ei, et ikinä usko mitä. Mulla on joku sairaan kiva juttu. Kun mulla on nyt BMXiä. Mulla on BMXi. Ei pylly, miksi mä menin tähän? Miksi täällä on map? Tossa on map. Ootas hetki. Missäs täällä on? Tää mesta. Mennään vaikka tonne. Niin täällä on, tää on tää BMX-mesta. Tällainen aavikko, paikka. Täällä pyörällä ei pääse hirveen kovaa, mutta täällä tehdään ihan hulluja temppuja. Oho. Se ei ländännyt. Häh? Mitä? Näittekö te? Sen olisi pitänyt ländätä. No niin. Oho. Mut kuitenkin, niin mulla on tää BMX. Niin mulla on tää mun Dirt BMX on hieno. Mä tykkään tosta sitä. Mut täällä on tää Funkies. Mulla on mini BMX. Mikä on Artion? Joo. Kato. Mini BMX tää. Tää mini BMX on ihan hulluja. No, okei, kivasti meni toikin sitten. Tosta vaan. Miten tää niinku... Barspinnikin. Ihan helposti. Ei sinne. Tää on niin hauskaa. Sitten mulla on tää mini BMX. Täällä on hyvä tehdä kaikki Eurotomalla talossa. Tailwhippia. Tää on hyvä peli. Niin että juu. Mä suosittelen itse tätä peliä. Oho. Mä kuitenkin suosittelen tätä peliä. Tää on hyvä peli. Kannattaa niinku ostaa. Tää on hyvä. Niin. Niin. Mulla on tällainen ilmaleijulauta. Tää on hullu. Täällä pääsee kovaa. Sitten kun se vähän vauhtii, niin... Sit sä voit yli tehdä... 1, 2, 3. 1, 2... No, lähellä. Mut siis tää on ihan hullu. Tää lauta. Niin. Niin kun mennään vähän sille... No, vitsi. Mennään tänne. Mitä? Näettekö se tän? Häh? Mitä? Mitä mä just teen? Mitä? 2,000 years later. Okei. Pikkusen bugittaa tää peli. Mitä hemmetti? Mitä? Tässä mä menin sen rajan. Nyt se backtrackkaa mut tosi pitkälle.
Oh my god. Vähän nopeammin. Okei. Okay. Häh? Okei. Okay. No niin, nyt ollaan täällä. Takas päästiin maailman pinnalle, elävien kirjoihin päästiin takas. Niin tää on ihan crazy tää peli. Eiku oikeesti. Nyt mä haluan näyttää teille kun mä skeittaan. Äijä! Näittekö te ton? Ois voinut lännetä siihen. Se oli niin pienessä kiinni, jos meni tonne. Siis mulla on paramoottor. Tällä voi niinku... No, mitä tää nyt onkaan? Täällä voi tällaista. Niin. Ja siis mulla on täällä skeitti. Skeittaaminen on kivaa. No ei oikeesti. Ja jos sä pelaat Riders Republicia, niin ehdottomasti kokeile skeittaamista, jos sulla on se skeittiversio. Siis mä vaan nyt sanoin, että tällä kun aloittaa, niin sun pitää maksaa siitä, että sä saat sen BMX että sä saat BMXia, mutta sä saat kyllä yhden BMXen siitä. Itse asiassa 2 ilmatteeksi. Niin saat BMXia siitä, kun sä aloitat tän pelaamisen. Mut, niin. Niin sellaista. Mutta aika hyvä peli, niin mä teen part 2 jossain vaiheessa, mutta tässä oli tämän päivän Riders Republic video. Ja varmaan tulee lisää Riders Republicia. Ja se on vaan kuule. Heippa. Eiku, ei vielä heippa. Se on juttu, että tilaa kanava, kommentoi, jos on kommentoitavaa, tykkää, jos tykkäsit tästä. Ei mulla muuta. Kiitos kun katsotte video. Se on vaan heippa.